kaiken juon, minä elämäni juon, minä naapurin viinakin juon. Minä palkat juon, minä eläkkeet juon, minä vaimonkin perinnöt juon. Minä asunnot juon, minä metsät juon, minä maat ja mannut juon. Minä raktori juon, minä hevosen juon, kissat ja koirat sikana juon. Juon, juon, minä poika juon, minä tykkään olla kändissä. Juon, juon, minä poika juon, tajo heilua hulluna humalassa. Minä rapulaa juon, minä humalaa juon ja selvinpäinkin juon. Minä muutama juon, minä muutenkin juon ja sittenkin minä juon. Minä duurissa juon, minä mollissa juon, minä alkomahollissa juon. Talletustilli ja autot tallin, tillin tallin juon. Hei, juon, juon, minä poka juon.